Kädet heiluu kun... Joo, jätetään noi kädet nyt tähän alas. Kuvaako se joku? Eli mä oon Pentti Koskinen, kiinteistövälittäjä ja vielä ihan laillistettu sellainen, laillistettu kiinteistövälittäjä. Ja lisäksi mä oon käynyt opiskelemaan ton KIATin, eli kiinteistövälittäjä ammattitutkinnon. Sillä mä pystyin syventämään osaamista liittyen perintöasioihin, verotusasioihin, jotka monesti koskettaa sekä ostajaa että myyjää. Mä työskentelen tällä hetkellä aivan mahtavassa firmassa nimeltä Kotikatu LKV. Täällä on todella rento meininki. Kiva tulla töihin. Kollegat, jos sä pyydät apua, se saat apua. Mua oikeastaan rupesi kiehtoa välitysala siinä kohtaa, kun me aikoinaan vaimon kanssa omistettiin mökki ja pyydettiin sitten välittäjä arvioimaan. Ja välittäjä lupasi kauhean korkean hinnan ja me oltiin ihan vaimon kanssa, että hyvä, me saadaan kauheasti rahaa. Ja 2 vuotta myytiin, mitään ei tapahdu, meille ei soitella, meihin ei pidetä yhteyttä. Sitten tulee toinen välittäjä, se pistää heti jöötiä siihen hommaan, lähtee saman tien viemään asioita eteenpäin. 2 viikkoa, täyden rahan tarjous, kauppa. Mä ajoin 10 vuotta taksia, joten aluetuntemus pääkaupunkiseudulta mulla on todella vahva. Ja etenkin Itä-Helsinki, mä oon kumminkin täällä asunut yli 20 vuotta elämästäni, joten nämä nurkat mä tunnen todellakin kuin omat taskuni. Mulle tärkeintä on se asiakas. Ja mikä on asiakkaalle tärkeää, on se koti. Eli on se koti sitten isompi, pienempi, Vantaalla, Helsingissä, Espoossa, Porvoossa. Sillä ei ole mitään väliä, vaan mä tartun aina samalla tarmolla siihen myyntitoimeen. Ja sitä kautta saa myös asioita tapahtumaan. Niin, yleensähän näissä välittäjävideoissa on aina semmonen iskevä fraasi loppuun tai joku muu, niin olisiko se mulla ihan vaan yksinkertaisesti, se on jämpti kun pena laittaa. Ollaan kuulolla. Moro!